Mä joskus joululomalla laskin, että mulla taisi olla tämän 18 kiloa lankaa. Ja se on ihan hirvittävä määrä mulle siinä mielessä, että mä oon harrastanut tätä neulomista vasta syksystä 2022. Eli siis 2 vuotta. Moi, mä oon Syysturiknitsin Katarina ja tässä videossa me käsitellään lankavarastoa. Mun hyvä ystävä Anni, eli Ajatuksia Anni, teki videon oman lankavarastonsa pienentämisestä ja mä sain inspiraation häneltä tehdä tällaisen ikään kuin vastauksen hänen videoonsa. Ja tässä videossa pääsetkin näkemään mun lankakokoelman ja vähän höpötystä tästä aiheesta. Sekalaisia ajatuksia, kaikki ovat vain ajatuksia omasta tilanteestani. Ja suosittelen ehdottomasti käymään katsomassa Annin videon, koska meillä on kiinnostavasti eri lähtökohdat tähän aiheeseen. Et itse olen ehkä enemmän sellainen maksimalisti sisustamisessa ja omassa kodissani, ja Anne taas ehkä enemmän minimalisti, tai ei mitään ehkä, vaan hän on sanonut ihan olevansa minimalisti, ja tää herättää paljon ajatuksia, ja kiinnostaisi kuulla myös sun ajatuksia tästä. Anni näytti omalla videollaan vähän pätkää siitä, että millaista määrää hänelle lankaa löytyy, ja hän just kirjoitti, kun siis kertoi, että se itsessään lankojen pitäminen sille kaapissa jemmassa ei niinkään tuo sitä lisäarvoa hänen tähän neulomisharrastukseensa. Ja musta oli tosi kiinnostava näkemys ja kiinnostava ajatus ja hyvää niin kuin pohdintaa tähän, koska usein tuntuu vaan siltä, että ihmiset puhuu joko, että vitsi, mulla on niin paljon lankaa, tai olen jostain langan ostolakossa, tai muuta vastaavaa. Niin tämmöstä. Ja oma näkemykseni on aika eri. Tai mä oon silleen, että jes, musta on mahtavaa, että meillä on lankaa varastossa. Myönnän, mulle myös se lankojen osto on oma harrastuksensa. Ja ehkä mitä tulee tähän niin kuin lankojen määrään, niin mä rakastan sitä, että mun varastosta löytyy jotain tiettyä. Mä rakastan tätä myös kirjojen kohdalla. Varsinkin silloin, kun mä opiskelin yliopistossa, niin mä rakastin sitä tunnetta, kun joku lähdekirja löytyi mun omasta kirjahyllystä. Musta oli niin ihanaa, että mä olin silleen, vitsi, yes. Niin mä myös tykkään siitä ajatuksesta, että löytyy lankoja. Se on musta niinku ihana. Ja sit yksi asia, mitä mä oon miettinyt, on myös sit se, että en nyt halua lähteä varsinaisesti karsimaan omaa lankavarastoani myös senkään takia, että olen käyttänyt niihin rahaa. Ja nyt yleisesti inflaatio nostaa asioiden hintoja, varsinkin nyt kun tuli tää hallituksen mielestäni huono päätös alvin nostosta, niin tarkoittaa myös sitä, että entisestään myös lankojenkin hinnat nousee. Niin sit mä mietin sitä, että mä oon maksanut niistä, mä oon käyttänyt niihin rahaa, mä haluan säilyttää niitä. Ja tää on semmonen niinku arvokysymys varmaan myös, mitä priorisoi, mikä on se kaikkein tärkein asia itselle. Et mulle tällä hetkellä on se, että multa löytyy materiaaleja, joilla tehdä. Multa löytyy eri juttuja, mihin tarttua. Ja jos tuleekin sitten sellainen tilanne, että taloudellinen tilanne on heikompi ja mulla ei olisi vaikka varaa ostaa yhtään lankoja, niin mulla on varastossa ihania lankoja, ihania juttuja. Mutta totta kai siis ehdottoman hyvä pointti on myös se, mitä Anni sanoi, ja myös Malminan puikoilta Anni sanoi, että maku voi muuttua. Ei välttämättä innosta enää ne vanhat langat tai ne värit, mitä on valikoitunut aikaisemmin sitten tullut ostaneeksi. Niin se on myös erittäin hyvä pointti. Ja saa muuttua maku. Saa fiilistellä. Mutta sitten taas yksi ajatus, mikä tuli, on se, että sit jos luopuu langoistaan, niin sitten voi tulevaisuudessa paremmalla omalla tunnolla ostaa myös uusia lankoja. Ja mä niinku ymmärrän sen ajatuksen todella hyvin, ja mulla tulee itselleen myös tätä. Sitten totta kai mulle tulee halua ostaa lankoja, ja mä tiedän, että ne mun jo ostetut myös kolkuttelee siellä tuolla makuuhuoneen muovilaatikoissa.
Mutta musta olisi myös tavallaan aika siis semmonen vähän jotenkin epämiellyttävä fiilis luopua mun tällä hetkellä omistamista asioista, jotta voin ostaa uutta. Et mä koen, no toki joo, jos mä en niinku käytä niitä asioita, niin onhan se hyvä, että ne menee sellaiselle ihmiselle, joka käyttää niitä. Et turhahan mun on säilyttää lankoja, joita mä ajattelin, että mä en ikinä käyttäisi. Mutta sitten se, että mä nyt rupeisin tyhjentää sitä, jotta mä voin ostaa tulevaisuudessa lisää, tuntuu jotenkin kestämättömältä ajatukselta itselle. Mutta tää on tää mun tämänhetkinen fiilis. Ja just, että ei ole tarkoitus niin kun sanoa, mikä olisi oikein tai mikä olisi väärin tai jotenkin pitäisi toimia. Monet puhuu myös ekologisuudesta ja eettisyydestä, kun miettii tätä lankahommaa, että onko eettistä ostaa aina uutta ja mistä se lanka on peräisin, ja musta on tosi tärkeää. Itse oon ostanut aika huolettomastikin lankaa, toki pyrkinyt katsomaan, että se olisi niin kuin sillä tavalla tuotettua, että se ei olisi eläimille haitallista. Ja niin kuin tiedostan nämä asiat, mutta sitten taas toisaalta mietin myös sitä, että jos mun vaatekaappi muodostuisi entistä enemmän itse tehdyistä, niin ne olisi mahdollisesti kestävämpiä ja niitä kohtaan itsellä on semmoinen suurempi arvostus, vaikka totta kai kaikkia ostamia tavaroita olisi syytä arvostaa, jotta ei vaan niin kuin ostaisi uutta ja heittäisi vanhaa pois. Mutta niin. Musta olisi ehdottomasti niin kuin ekologisempaa ja eettisempää jo sinällään, että tekee itse ja kauaskantoisemmin, tai siis tavoitteena tehdä sellaista, joka on pitkään itsellä käytössä. Jos miettii, että kuinka suuria saasteita ja päästöjä esimerkiksi yritykset tuottaa, tai miten esimerkiksi pikamuoti tuottaa, niin sitten on ajatellut, että okei, mä annan itselleni luvan ostaa tämän kilon lankaa, mutta toki näitäkin pitäisi miettiä entistä enemmänkin. Mutta itsellä nimenomaan yksi asia, mitä mun pitäisi tehdä, on ostaa harkitummin. Ja siinä Annin videolla oli myös tämä, että hän ostaa harkitusti ylipäätään asioita. Ja itse on niin kuin aika silleen tunteellakin mennyt näissä asioissa, että on silleen, että ihanaa lankaa. Tai just esimerkiksi reissussa on silleen, että vitsi mun pitää saada täältä reissusta tai ihanaa lankaa, vaan sen takia, että mun on pakko saada jotain ihanaa lankaa. Joka on sitten silleen, että onko tämä järkevä ajatus? Onko tämä hyvä ajatus? Niin. Se on mulle se yksi asia, mitä mä haluan miettiä. Koska siis muulta löytyy semmosia hutiostoksia, että on ostettu välillä semmoista, no varsinkin tässä niinku harrastuksen alkuvaiheessa, että on ostettu sellaista niinku, vähän ehkä halpaa ja ehkä vähän huonoa lankaa. Sitten on silleen, että miksi mä oon tehnyt näin? Ja mitä tulee lankavarastoihin ja langan säilytykseen kotona ja tällaista, niin sitten mietin myös paljon semmoista kotihäpeää, kun miettii tätä, että jos pitäisi olla mahdollisimman vähän tavaraa ja mahdollisimman niinku, no ehkä se, että on niinku, että olisi mahdollisimman vähän tavaraa, niin se olisi se ihanne tai normi. Niin nyt mä haluan haastaa itseäni ja tässä näkyy just näitä meidän niinku, mä en kauheasti ole nyt katsellut tässä, että mihin mä tämän kameran kanssa osoittelen, että mitä mun takaa näkyy. Että täällä näkyy oikeasti meidän koti ja miltä se näyttää tällä hetkellä. Että täällä on tuolla apua. Ja musta kaikista tärkeintä, mitä Anni sanoi siinä omalla videollaan, oli se, että kaikki on arvokkaita riippumatta siitä, että onko paljon lankaa vai vähän lankaa vai miten tätä harrastusta harrastaa. Se oli itselle jotenkin tosi tärkeää kuulla, koska itselle sellainen ajatus, että kodissa ei saisi olla mitään ylimääräistä, on aika semmoinen triggeröivä, että ei mitään ylimääräistä kehossa eikä kodissa ja niin kuin mahdollisimman vähän ylimääräistä missään on musta aika silleen ahdistava ajatus, siis tosi ahdistava ajatus,
Mut sitten taas toisaalta ei mun tarviikaan, ei mun tarvii. Mä haluan, että meillä on paljon huonekasveja ja meillä on paljon tauluja seinillä ja meillä on paljon, kaikkea semmoista. Kaikkea semmoista, olipas nyt jotenkin epämääräistä, mutta tarkoitan saisi vaan, että saa niin kuin näkyä elämää ja saa olla tavaraa. Vaikkakin haluaisin parempaa järjestystä ja selkeyttä. Ja niin. Ja mä haluan kanssa sanoa sitä samaa, siis täysin samaa, että kaikki on arvokkaita ja tärkeitä ja kaikki saa harrastaa ja olla niin kuin haluaa. Ehdottomasti. Ei ole mitään oikeaa tapaa. Ja vaikka nyt tosi paljon on ollut siis monta vuotta jo mun mielestä niin kuin konmarittaminen ja loistavat järjestykset ja mitä kaikki näitä nyt on ollut. Ja oli se ohjelma, missä ihmiset avasi kotinsa ovet ja sitten nämä ammattilaiset pöyristeli, kun oli paljon tavaraa ja niin epäkäytännöllistä kaikkea, niin saa olla. Mikä on itselle se hyvä? Niin mä en halua mitään semmoista liian tiukkaa ja liian jyrkkää. Pitää olla armollisuutta itselle. Ja jotenkin pyrkii siihen, että järjestää oman elämänsä niin kuin itsensä näköiseksi. Ja tosiaan tossa on toi mun lanka keskeneräisten töiden ja nyt myös ompeluhommien kori. Jossain kohtaa mun kaikki projektit mahtu tonne koriin. Ja muistaakseni apavat melkein kaikki langatkin. Että voi niitä aikoja. Ja nyt toi on musta aika semmonen epäviettävä yksityiskohta, että tämähän näyttäisi melkein siistiltä tämä kohta, jos tossa nyt ei olisi noita pois meneviä tavaroita. Ja jos toi kori olisi semmonen, että se ei oo äärimmilleen täynnä. Että siinä on paljon kaikkea. Mut joo. Järjestän mun äidiltä saamia kankaita laatikkoon, jonka kävin tänään ostamassa. Ja mulla on vähän semmonen ompeluinnostuskin. Mä en oo siis ommellut mitään vuosiin. Viimeksi yläasteella mä tein itselleni hameen. Se oli se. Mun vieressä on 2 kassia lankaa, kun siis kankaita, joita on saanut mun äidiltä. Ja siis nämä on aivan ihania kankaita ja mun on pitänyt fiilistellä näitä nyt aikaisemminkin tässä. Mutta ostin tänään laatikon, hyvä tähän niinku teemaan liittyen. Tää on, hänessä on pyörät. Hän on 60 litran boksi ja en tiedä, että minkä verran noista mahtuu tonne. Olisiko ollut sellaista kirjakorttia sieltä puukosta? Saisiko sellaista? Ota sieltä. Minkä? Joo. Tätä varten musta on ihanaa, että on kaikkia varastoja. Että on materiaalia, millä tehdä, kun tulee inspiraatio. Musta on ihanaa, että on kaikki juttuja, millä voi tehdä ja mitä voi niinku fiilistellä. Sen sijaan, että mun ei tarvitsisi lähteä kauppaan, vaan mä voin olla silleen, mutta ei, nopeasti. Mitä mieltä sä oot? Onks meillä liikaa lankaa? Ei. Oikein sopivasti. Oikein sopivasti. Aina on helmat vaan hulmua ja hän meni kuvasta ulos. Että siinäpä on vähän kankaita. Mut mä oon jotenkin tosi onnellinen näistä. Et vitsi mitä ihania juttuja sit voi niinku tonkia ja katella ja etsiä, mitä, jos tulee semmoinen fiilis, että hei, halusinpa tehdä jotakin. Se mahdollisuus, mikä on. Joo, ehkä mulla on se, että mä tykkään siitä, että on se mahdollisuus tehdä. Ja musta on ihanaa, että löytyy materiaaleja kotoa, tai jos tulee inspiraatio keskellä yötä. Tai jotain semmoista. No, tervetuloa meidän makuuhuoneeseen. Joops. Ja me langat. Puuvillalangat. Tai sinne päin. Lankaa, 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 lankaa. Ja tämähän on aika epäviehättävä tämmönen pino makuuhuoneen nurkassa. Mulla oli tässä sinne matkalaukkuja silleen sisustustyyliin, mutta ei ole enää. Ja kaiken kukkuraksi. Mä siivosin tuolta olohuoneen korista pois
Täällä on villapaita, keskeneräinen. Ja täällä on vielä paksumpi villapaita ja sen langat. Niin koska en heitä kyllä nyt tee tässä kesällä, niin ajattelin, että tungen heidät tänne. No mutta eihän he tänne mahdu. Ja no niin. Esteettisyys, se kärsii. Ja hän menee vaatekaappiin piiloon. Toisen kangaskassin sain tiivistettyä siihen ja tätäkin tyhjennettyä, mutta hän vielä jäi jäljelle. Joo. Ehkä mä jotenkin pelkäisin, että mä alkaisin mollaamaan itseäni, että nyt on tullut ostettua liikaa, nyt on tullut tehtyä väärin. Koska mä en haluaisi ryhtyä sellaiseen. Koska mä oon ollut tosi onnellinen aina kun mä oon ostanut. Jotenkin aina silleen tulee ilo ja onni siitä lankojen ostamisesta. Että se uusi mahdollisuus, uusi projekti odottaa. Mä jotenkin ihan uuvuin tästä ajatuksesta. Mä pakkasin noita kankaita ja niin sillä laatikolla ei löytynyt mitään kunnon hyvää paikkaa. Ja jotenkin sitä pelkää olevansa jotenkin huono ihminen, kun on paljon tavaraa. Tai en mä tiedä mikä on paljon, mutta ja sit jos ei niinku edes halua pyrkiä vähempään, niin onko sit vielä huonompi? Vaikka eihän se kai. Niin. Mut mä nyt niinku taistelen sitä vastaan, että mä en ajattelisi, että olen jotenkin huonompi. Koska vaikka meillä on nyt joka paikat täynnä kaikkea luovien projektien tarpeistoa. Niin. Tää oli tällä erää vaan tällainen mun oma yksittäinen pohdiskeluni. Ainoalla oli muuta puhasteltavaa, niin hän ei halunnut osallistua tällä kertaa. Mutta tosiaan hän totesi, että ihan sopivasti on. Joo. No ehkä sitä toivoisi, että olisi vähän enemmän tilaa, kun meillä on niin paljon kaikkia harrastuksia. Mulla on paljon kameravälineitä ja linoleumjuttuja, maaleja. Ainoalla on rukki, aina tekee saippua. Ja ehkä me vähän ollaan sellaisia keräilijöitä. Mutta musta sekin on aika ihanaa. Mä voisin niin kuvitella, että jos meillä olisi isompi kämppä, niin meillä olisi kaikkea enemmän. Siis en tarkoita enemmän tavaraa, vaan siis enemmän niinku tilaa ja enemmän sellaista väljyyttä. Ja just niinku jotenkin järkevämmin aseteltuna. Eikä tälleen laatikoittain. Niin. Ja mä oikein tiedä, että pitäisikö noista laittaa tosta johonkin noin mun lankalaatikot, että olisiko se niinku sit semmonen asia, että häiritseekö se. Ei mua nyt oo häirinnyt. Tai että se on mitä se on. Kyllä mä mietin, että voisiko siihen hankkia jonkun lipaston tai jonkun, mutta sekin tuntuisi vähän, että se on niin pieni kolo, että pitäisi olla tosi spesifit mitat. Musta olisi tosi kiinnostavaa kuulla ja nähdä, millaisia lankavarastoja teillä on ja mitä ajatuksia tämä kaikki teistä herättää. Ja käykää ihmeessä kattoo Annin video ja heittäkää kommenttia, mitä tykkäsitte. Jes, moikka!